Tervetuloa Ei, katselemaan Classic. kalojen ruokintaa tänne meidän alkaalle. Nimi on Kerttu ja on yksi Sea Lifein oppaista ja annan ruokaa ja esittelen sitten samalla ketä täällä asustaa. Ja ihan ekaksi pyytäisin, että asutaan yksi askel kauemmaksi siitä lasista, sen näkee vähän helpommin kaikki. Niin jos kaikki ei ole siinä lasissa kiinni, sen näkee oikeastaan helpommin, kun ne nappaa meidän alta sitä ruokaa. Niin aika nopeita syömäreitä noin kalatunnetteisiin. Ihan hirveen pohjalle asti yleensä tuo ruokapala vajuaa. Is there someone who would like me to speak English? You can raise your hand. Ei tainnut yhtään päättä nousta. No, mennään ihan suomella sitten. Niin, mä still on vettä tässä altaassa. Atlantin lajistoa. Niinkään Itämerestä näitä kaloja ei löydy. Ihan siitä syystä, että Itämeressä ei ole tarpeeksi suolaa vedessä tämän altaan asukkaille. Sinänsä kyllä 15-asteinen vesi täällä on, ettei tääkään mitään hirveän lämmintä vettä ole. Ja täällä tosiaan asustaa oikeastaan varmasti ainakin yksi kaikille tuttu kala. Tää isosilmäinen harmaa kaveri, siellä on turska, eli kalapuikkokala. Siitä on monet siellä varmasti kalapuikon sisällä syöneet. Siellä on vessapöytä. Tämmönen hyvä rasvainen kala sitä myös. Muassa noin meidän trofiiset hait tuossa syömitä tuolla tunnelin alta ihailtiin. Ja nyt tän altaan noin rauskulla ei ole mitenkään myrkyllisiä. Jos joku on kuullut, että teidän rauskut. Tän altaan rauskut, niin niillä ei oo sellaisia. Why you are putting more your mouth? Yeah, so it's coming inside. Ei oo mitenkään ihmiselle vaaraksi. Ja isoin rausku. Nää hait mitä meillä on, niin pystytään pitämään itse. Vähän kalasta riippuen. Esimerkiksi meidän piraajat syö vaan 2 kertaa viikossa.